No niin, tällä kertaa testataan tämmöistä 4 hengen perhetelttaa. Kokonaisuutta. Tämä on kupoliteltta. Ja aika edullinen hinta-laatusuhteeltaan, niin päätin ostaa meidän perheelle tämmöisen, niin nyt testataan tulossa yöllä. Aikamoinen tai illalla alkaa kunnon sade. Pitäisi tulla yli 3-4 milliä parhaimmillaan tunnissa vettä, joten testataan kuinka hyvä tämä nyt sitten loppujen lopuksi on. Tämä on nimeltään Trim Tornado. En yleensä mainosta mitään tuotteita, mutta nyt voin mainostaa, että tai kertoa, että tämä on Trim Tornado niminen. Ei ole mulle millään tavalla tuttu, mutta tämä oli joku alle 300 euroa, olisiko ollut 280 euroa tai jotain. Niin. Ja se on kuitenkin muistaakseni 4 vuoden ajan teltta, että pitäisi olla vaativia olosuhteisia ja painaa joku 5 kiloa. Niin testataan nyt, kuinka hyvin tämä toimii, kun tänään on luvassa koko ilta sadetta, niin mä aion nukkua tässä yhden yön ja katsoa, että vuotaako se mistään ja kuinka se on. Ilmeisesti alkaa tuulemaankin, kun vähän myrskyykin tulee, niin katsotaan, uskaltaako siellä olla yötä, mutta testataan. Sitten tässä on hyvä se, että tässä on molemmissa päädyissä sisäkäynnit ja apsidit. Eli tässä pääsee molemmista suunnista ulos tuulen tai jonkun mukaan. Ja tää saa tästä avattua nää liepeet ja laitettua ne tänne ylös näillä pika, mitkä lieneekään soljet nää on. Ja sit täällä on molemmissa päissä samanlaiset nää teltan sisäkäynnit, niin toisella puolella voi vaikka pitää ruokatarvikkeet täällä lapsidissa ja toisella puolella sitten kulkuväylä tai ihan miten vaan, mutta on, vaikuttaa kyllä äkkiseltä aika hyvältä. Sitten jos haluaa, että se ei ole tätä näkösuojaa, niin nämä saa käännetty nämä liepeet kokonaan pois täältä. Tällainen tämä on sisältä. Tässä on hieno systeemi. Että jos tämän haluaa pitää, ettei tule vetyäkät, niin tässä on myös toinen vetoketju, millä saadaan auki tämä tuuli- ja valosuoja. Tämä saadaan myös tämä kiinni näillä pikaklipsuilla. Niin tässä on verkko, ei tule itikat läpi, mutta siitä näkyy kyllä, sitä ei meinais huomata sitä verkkoa. Niin kyllähän tässä on niinku kyllä maailman kaunein näkymä makuuhuoneesta. Tosin keli ei ole maailman kaunein, mutta kun sateenropina rauhoittaa kyllä oikein hyvin, niin kyllä tässä päiväunetkin nukkuu ihan ilomielellään, vaikka vähän sataakin. On meinaan Saimaalle näkymä ja me ollaan tällä hetkellä Puumalassa, mikä on maailman kaunein paikka, että kyllä tässä kelpaa olla vaikka pienellä sateellakin. Sitten siellä on katossa tällaiset hyvät ilmastointiventtiilit täällä. Nyt ilma kiertää. Ja nyt se sade rupeaa sitten kiihtymään vähitellen. Puolen päivän aikaa pitäisi sataa.
sataa sitten se 3-4 milliä tunnissa. Ei se mitään, hyvältä tämä nyt vaikuttaa vielä. Nyt tämä on varmaan jotain 1-2 milliä tunnissa tämä sade. Nyt tästä sisäteltan tuuletusreijästä, missä on myös hyttysverkko, niin tästä näkee tuonne ulkoteltan tuuletusräppänä. Niin siellä näkyy vesipisaroita, mutta ne on onneksi vielä ulkopuolella, että tämä sisäpuolelle ei kyllä näy missään, että noi on ulkopuolella noin. Noin niinku kuuluu ollakin, että nyt on sade jatkunut jo. Olisikohan 5 tuntia, että mä ajattelin ottaa päiväunet tässä ja katsotaan miltä tää vaikuttaa, meneekö tää keli pahemmaksi vai ei, mutta välillä sataa todella kovaa ja nyt taas ihan reilusti, mutta ei ihan niin kova kuin aikaisemmin. Mutta hyvältä tää vaikuttaa tehtävä. Pieni lepohetki ja jatketaan testaillaan. Ainakaan vielä ei nää nurkat puodat täältä, mistä yleensä huonot teltat vuotaa. Että hyvältä vaikuttaa kyllä. Mikä on kondensoitumista vielä havaittavissa. Tuolla näkyy vesipussi tuolla keskellä kupolin ylimmässä kohdassa. Ja nyt tuolta saumasta välillä tippuu tippa, että se vuotaa tuolta tikkauksesta jostain. Mun pitää nyt mennä ulkoon katsomaan, että tuossa näyttäisi olevan lenkki, että onko se unohtunut kiinnittää toi lenkki, että se vetää ton pussin pois tosta. Luultavasti näin on, mutta jos ei oo, niin sitten tässä on ensimmäinen iso virhe, mutta kyllä mä luulen, että on mun oma moka, että mä oon unohtanut kiinnittää ton lenkin tuolta, että se vetää sen pussin pois. Käydään katsomassa.